Mun aamu alkaa sillä, että herään herätykseen ja sit mä laitan sen herätyksen pois ja sit mä käännän kylkeä, koska niinku ei vitussakaan kiinnosta joku arki tai elämä. Illalla mä taas pesen mahdolliset meikit pois, jos niitä on, ja sitten mä yleensä tuhlaan monta tuntia katsomalla sarjoja, katsomalla niitä sarjoja lisää, ottamalla lisää snacksia, koska mun ruokailutottumukset on aivan täysin anaalista, ja sitten mä meen sänkyyn, mikä tarkoittaa siis sitä, että mä plärään vielä tupleriin monta tuntia. Olet raskaa! Ja vielä nenäpäitä! No niin, no niin.